and gotta get out the, get out the. Yeah, I hear him chatting the noise. Move too quick, can't stop for the talking. I hear him chat with the boys. Man's so tough, but man's keep walking, yeah. Dress too sharp with the prize. Right, girls, better tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan. If you wanna touch me, I'm please use caution. Teillä on isovärit, meikki tyyny. Tällä laitetaan naamaan sitten väri. Kuminauhoja millä pumppaalla. Lakanat hotellihuoneeseen, ettei pilata hotellin lakanoota sillä värillä. Siinä on vähän tukkavehkeitä ja kaikkia semmosia, millä mä kaunistaudun. Pyyhe. Poseerauspöksyt. Kassi. Kymmenkunta kasvomaskia. Vesimäärä, mitä tulee tänään vielä juotua. Ruokaa. Ruokaa. Puntari. Toinen puntari. Kuvausjalka. Täällä on suolaa. Kuulokkeet. Siinä pitäisi olla oikeastaan kaikki. Jotakin varmasti vielä tulee lisäyksiä. Suurin piirtein kaikki, mitä mä tarvin nyt tulevan viikonlopun aikana. Nonni, ja sitten ollaan valmiina lähteä. Ikävä kyllä, sinua en voi ottaa mukaan. Joudut jäämään tällä kertaa kotia. Pärjäät kyllä täällä. Heippa. Noniin, suihkus käyty. Nyt kamat kantoa ja kohti Helsinkiä. Niin, en oo päässyt edes pihasta vielä lähtemään, kun pitää jo syyä. Odotan tässä koistista kyyttiä ja sitten lähdetään. No täällähän näkyy tuttujakin. Mä suosittelin sullekin tätä kehonrakennusta. Mä laitan tähän sen vanhan klipin meidän laivareissulta. No sen verran kivan näköinen laiva ja kehonrakennus, että vois melkein itekin aloittaa sen. Jätkä sai mun kerrasta mukaan tähän kehonrakennukseen. Aurajoen rantaan. Joo, niin, niin se aloittaa. Aloitatko säkin kehonrakennuksen? Tää on ihan huikea laiva. Tää on kyllä. Tällä kunto. Justiin tässä Koistisen kanssa puhuttiin illasta. Kyllä pienet tömäykset pitää siinä ottaa. Muutenkin niin kuin tässä dietillä ryypätty arva se viikonloppu. Ihan vaan siitä syystä, että saa luonnollisen unen. Ei se uni ole luonnollinen ja hyvä, jos se ei kentoutu. Kyllä. Mitä tykkäät mun pensseleistä? Hieno. Ne on ihan hieno. Ja peilissipullot aamupalaksi. Säkin vähän painetta saa. Juu. Juu, sä sait mökkireissultakin hyvin painetta. Koistisella on aina ongelma se, että kun lähdetään vetämään, niin sillä jää vähän päälle se. Se on vain. Perjantai ja sunnuntai välinen yö aina niin pitkä. Mä en tiedäkö nää yhtään mitään näillä laseilla. En mä käy näin kuumana. Alkaa vituttamaan jo nyt sitten, niin kun näköjään tässä vaiheessa. Tietää hyvää. Se on hyvä saada tommonen toi tietty fiilis päälle, kun ihmiset huomaa sen kyllä, kun kuningas tulee sinne punnitustilaisuuteen, niin tulee selkään kyllä niin tappavia katseita, mutta te ette mahda mulle vittu mitään. Saako sinne mennä humalassa? No saan, sinne mennä. No niin, me löydettiin Koistiselle hanska, kun laitetaan toi kisaväri, niin ne vielä puuttu, niin noi on varmasti hyvä. Sit jatkovarsi vielä jos... Kyllä. Tajusin juuri äsken, että hotellihuoneessa on minä, Koistinen ja kumihanska. Ai vitsi. Suosittelen kaikille kehon rakennusta, kyllä. Mulle kaksi tuplajuustoa. Halo? Tässä on hyvä keskipaikka. Toivotaan, ettei tuu ketään köyhää vielä. Hän on noin kaukana. Mikä tässä nyt mättää? Käy. Vittu, jos joku oppeli tuloa viereen. Viis, seiska, seiska. Mä olin yhden päässä. Paisti se ja mun lemmellua. Tänä vuonna ei olla sviitis, ei vitti. Ei siihen nyt vittu mitään syytä ole. Vittu mä tapaan sut yöllä, jos sä huudat saatana koko yö. En mä koirsa enää. Niin, no. En koirsa. Tässä mietitään Koistisen kanssa, että minkä poseerauksen heittää tuolla punnituksessa. Sen jälkeen alkaa jo spekulaatio sitten pakkotoistolla. Eli se on erittäin tärkeää jo siinä vaiheessa niin kuin miettiä, että minkä poseerauksen ottaa. Viime vuonna mentiin vatsat ja reisiposella, mutta me veikkaamme, että tänä vuonna mennään tuolla leveä selkään. Vittu. Nyt se on ainakin niin täynnä tuo saatanan lihas. Siis vähän on se on vielä vetinen, mutta minä on pystynyt poseerata. Joku semmonen tämmönen vaan.
sen pit. Joo. En mä oon valmis, niin voit maalata mut. Kai sä nyt jatkoa. Laita se siihen sun kyrpässä varteen. Kaistilla on kyllä, kun se on vähän semmonen vitun pitkä ja suiro, niin se pian menis tuolta vielä. Onko kokeillu ikinä vessapaperirullaa? Kaikki jätkät on vittu kokeillu sitä oikeasti. Jari silloin joskus muutama vaan sitten. Mikä juttu se oli, että ootteko kokeillu vessa? Kaikki on kokeillu! No ootta kokeillu, että kommentoikaa jätkät tähän alle. Videon alle. Seivausprojekti oli taas semmonen, kun tuota nahkapalloa yrität ruveta saatana niinku pärvöttämään. Koneella sinne ei voi mennä. Tiedätkö, kun vaikka nurmikkokin on kasvanut vähän liian pitkäksi ja... Tähän ei ollut semmoista tilannetta, mutta se nahkakasa on se ongelma, että se niinku survaa sua sinne. Siitä kun olen lähtänyt, niin ton avaatkin tosta ensinnäkin. Ei kai sitä tarvitsisi. Mulla on jo vatsalihakset. Sitten kun tota lorautetaan, top tan. Viime vuonna oli tämä väri ja... Ihan 5/5. Silloin sanoinkin, että nyt olen löytänyt kisavärin, millä tulee hyvä. Vahva suositus, jos teillä on ongelmia ollut kisavärin kanssa, niin antakaa hänelle mahdollisuus. Minä laitan 5 kerrosta. Tai no katsotaan nyt. Nyt mulla ei ole itse asiassa pohjaväriä yhtään, mitä oli viime vuonna. Kävi vähän solokus ennen kisoja, mutta tänään 3 kerrosta ja huomenna 2. Kaikkea sitä on saatana joutunut. En suosittele kehonrakennusta kenelle. Toi hyvä kuva tuli. Mä otan tosta. No. Mulla ei oikeesti eturauhasta ikinä kokeiltu, niin sä voisit sä nyt kattoa, kun koko ajan saa hypätä kusella, että onko siellä kaikki niinku... Mä voin telan sinne tunkeen. Tää on kyllä nyt aika noloa. Vittu. Vuosi vuodelta niin sukkaan vaan jää enemmän tilaa, vittu kärki. Jalkapöydät jää puhtaaksi, kämmenet jää puhtaaksi ja naama. Muuten anna sutia niinku. No vaan. Tää on vähän punainen tää väri niinku tässä alakuvaiheessa, mutta kun Koistinenkin rupes, että muuttuuko tämä. Ja totta kai mä sanoin, että se tummenoo tästä koko ajan, mutta vittu jos tämä ei muutukaan. Mitäs jos mä oon tilannut? Itse asiassa Pikkalan Timo! Timo, no mä tilasko meitten, mä sanoin, että sitä samaa mitä siinä. No vittu Timokin on sitten punainen niinku rapu. Kattokaapas, kun tää on tämmönen punaisen värinen vielä tässä vai. Tämmönen vähän punertava tää on, mutta siis se tummuu siitä koko ajan. Ensimmäinen värikerros nyt laitettiin ja hyvin Koistinen siitä suoriutui. Kävin tossa puntarissa juuri, siis omassa puntarissa. En paljasta vielä. Katsotaan punnituksessa mitä on paino. Näyttää kunto tällä hetkellä tältä. No niin, nyt mennään sitten punnitukseen. No niin, puntariin näkee muita kilpakumppaneita. Mukava nähdä pitkästä aikaa. Moro Pikkala. Morjesta. No niin, kilpailijakokous oli takana ja nyt mennään no niin, punnitukseen. No niin, ja sitten 80 valmistautuu. Oteraus, housut päällä, henkkari mukana. Timo. Hetken kesti sytyttää. Moro. Täällä on tuttuja. Viime vuonna paino oli tosin 88.7 ja katsotaan pian mitä se tänä vuonna. 96.1. No näköjään. Mitä Teemu? No törry. Täällä jotakin mässätä. Tää on lihavappoja. Onko tämä sviitti? Kuulemma T-huone on pienempi. Mitä? No vähän. Meillä on isompi. Tiedätkö Jari, mä oon niin paljon vittu ollu sviiteissä tällä kisadietillä ja ryypännyt ja... Vähän pitää rajoittaa. Lähden. Ei tuommoinen maailman elämä sovi uskovaa sille ihmiselle. Eikö ole ison kehonrakennan, kenne tiiä? Sää. Hä? Sää. Nyt. Hyvä. So must go on. Vittu mieti. 7.4 kiloa viime vuoteen.
Vittu, sä teit musta liharekaa. Tiedätkö, että kun sä teit musta tämmösen liharekan, niin tää on vähän niinku epämukavaa jo olla. Kaikki niinku ihan normaali asiat, niin... Sano nyt joku positiivinen juttu. Kohta saadaan hampurilaista. Okei. Okay. Jari tossa kattoo protokollaa illaksi ja huomispäiväksi, mutta se jos on, joku on varmaan, niin me vedetään illalla viskiä. No niin, me käytiin vähän kauppareissulla hakemassa tämän illan eväitä ja huomisen eväitä. Ja seuraavaksi näetkin minut hotellissa syömässä. Niin, 50 grammaa riisikakkuja, riisipuuro, banaania, vähän hilloa. Tommonen setti kertaa 2 tänään ja vettä en kyllä juo tänään. Ja nää vesi on nyt katki toistaiseksi. Pian maalaushommia ja sitten mä puhun vähän tosta puntarihommasta. Ei aina vitti näyttää niin räjähtäneeltä, kun pitäis olla niinku edustavan näköinen, kun näitä videoita tekee. Arvakkaa missä Koistinen on. Koistinen? Moi. Moi. Joo, tässä laitetaan kisaväriä. Mun karvoja suus, älkää nyt käsittäkö väärin. Ja älkää antako häiritä, että mä oon vähän niinku haarat levillään tässä. Ja Koistinen on tuolla mun takapuolella. Nyt haluaisin käydä tämän kisakauden, kehityskauden läpitte. Ja 7,4 kiloa oli puntaripaino viime vuoteen verrattuna isompi. Ja sanotaanko, että mulla on kaikkien aikojen kovin kehityskausi takana. Tosi hyvä kehityskausi. Ja lähtökunto tälle dietille oli tosi hyvä. 10% rasvat mitattiin pihdeillä, kun lähdin tälle dietille. 108 oli silloin paino. Ja dietti on mennyt todella mukavasti. Se on ollut mulla tiedossa, että tänä vuonna mennään raskaaseen. Se on ollut, niin kuin itse asiassa jo viime vuonna mä sen päätin, että nyt vittu lähdetään tekemään. Ja mä oon todella tyytyväinen, miten kehityskausi on mennyt ja mitä saatiin aikaa. Ja tässähän on ollut semmonen pieni vedätys menossa, eli somen puolesta siellä on kattonut, kun nää nettisoturit on siellä puhuneet. Mä en tiedä, ei kehitin vittu ikinä tai mitään ja pälä vittu. Ja on siinä sitten naureskella. Meillähän niin kuin alkuperäinen suunnitelma oli, että mä ilmoittaudun alle 80. Mutta en mä kehdannu. Itse Jari sanoi, että joo, ilmoittaudun. Ja siinä se oli jo ilmoittautumislomake, että alle 80 ilmoittaudun. Ja sitten mä soitin vielä Koistinen sullekin, että ei vittu mä en kehtaa. Tässä nyt yritetään jotakin valmennuksia myydä, jolla pitäisi mukaan kehittyä. Niin... No ei, mä tiedän, että osa sitä ihmisethän niin kuin 99% sitä olisi uskonut, mutta joku vitun apina sen olisi kuitenkin uskonut. Koska välis mulla niin kuin menee vaan usko tähän ihmiskuntaan. Että vaikka tänne sanoo mitä, niin ei, ihmiset ei tajua kaikkea. 2 tavoitetta oli tälle kaudelle. Itse asiassa oli se ykköstavoite oli, että 10 kiloa isompana. No sanotaanko, että toi 7,4 kiloa riittää. Ja top 6 raskaas. Se olisi kova suoritus. Ja itse asiassa raskaas taitaa olla nyt ennätysmäärä kilpailijoita. Tai ainakin niitä on niin paljon, että järjestetään eliminaatio. Siellä on aika kovat karkelut ja sen mä tiedän, että pitää olla oi vittu kun on kylmää, kun persettä vedetään. Näin paskassa paikkaa harvoin tulee ollut. Se on puhdas perse. Vittu kun on kylmää. Älä mene vielä sinne selkään. Mennään ne jalat. Ei kun nehän jalat on niin. Joo. Mitä vittua mä olin sanonut? Niin top 6, mutta pitää olla realistinen. Raskaassarjassa arvostetaan kehonrakentaa, semmosia massamonsterin näköisiä. Elikkä mä en tiedä, miten tää mun klassinen fysiikka sopii sinne, mutta joka tapauksessa tänä vuonna on tulos parasta Matiasta ikinä lavalle. Se on ihan fakta. Niin, teille seuraajille, teiltä tulee paljon, että nyt se ykkös pysti kotiin ja jne, mutta nää on mulle jo niin kovia palkintoja, että mä oon kehittynyt. Plus sitten, jos siihen tulee vielä vaikka, että mä pääsen sinne top 6 raskaas, niin ne on mulle. Niin, ne 2 asiaa on mulle semmonen jo, että ne on enemmän kuin tarpeeksi. Plus se, että sanotaanko näin, että mulle on paljon tärkeämpää se, kun kehonrakennus on kuitenkin show-laji ja vuorovaikutusta teidän ihmisten kanssa täällä sosiaalisessa mediassa ja osan kanssa jopa livenäkin. Se, että mä pystyn niin kuin tällä kehonrakennuksella ehkä kenties jopa motivoida tai olla läsnä teidän kanssa ja vittu en minä sitä osaa selittää. Mitä vittua mä teen sillä ykköspalkinnolla, koska tää on niin paljon siistimpää tämä. Esim. Huomenna, vaikka siellä on pienempi yleisö, se vastaanotto todennäköisesti, minkä mä teiltä saan, niin se on paljon arvokkaampi mulle kuin se ykköspalkinto. Se on vitun siistiä oikeesti. Tälleen.
Tälleen tämä. Vittu, mä oon selittänyt 6 minuuttia jotakin paskaa. Millä vitulla mä leikkaan tästä 2 minuuttia niin kuin asiaa? Mä en nukkumaan. Mä lähdetään nyt ryppää. Huomenna on kisat. Mitä sitten, vittu? Eikö oikeesti? Nyt mennään tuon aulapaariin vetämään muutamat viskit. No mikä ette? Onkohan siellä valkoinen? Oliko se Koittinen heti mukaan? Tää nyt oli vähän niinku läppä. Mä ajattelin niinku... Pihan lopetamassa yhden sikarin, mutta mennään nyt vittu viskille sitten niin oikein. Valko-venäläiset otetaan matkan varrella. Tää oli läppä. Ja muistakaa, tää on läppä. Tässä ei mitään läppä. Joo, voi laittaa. Mä otin tuota Talinskeria, kun sitä on muutaman pullon tässä kisadietillä jo vetänytkin. Se on tuttu ja turvallinen. Eli kaksi? Kaksi semmoista, joo. Tai nyt alakuun ainakin kaksi. Katsotaan sitten. Moneenko sitä on auki? No, kyllä kerkin. Heitit hukkaan. Joo, tippa meni. Haetaan toista. Onko se jo tyhjä? No, se on ollut jo kauan. No mennään sitten. No niin, mä otin tuplana tämän, kun ei tuo ensimmäinen kauaa kestänyt. Kunto on jo ihan vielä sitä, mitä pitäis, niin mä oon tehnyt tän ennenkin. Mutta kun sulla saa kärsiä jalkapaikassa. Koistinen väittää, että se ei saa nukuttaa, että mä kuorsaan, mutta en kuorsaa enää. Niin kuin sä huudat. Sun kanssa on kärsimystä olla vittu samassa hotellissa. Älä puhu paska. Tää on Koistinen Mersu ja ajetaan vittu hyvin käyntä. Tässä fiskin jälkeen niin mietin, että 7,4 kiloa puntaripainoa vuodessa lisää, niin tässä kuitenkin niin kuin 14 viikon kisadietin aikana on tehty vähän liiketilan. Niin, muutettu uuteen liikettilaan. Sanoinko jo, että... Muutettu uuteen liikettilaan, tehty siellä remppaa. Mitä muuta? Ei tuli uusi liiketila. Niin, mulla tuli se uusi liiketila ja... Niin, 14 viikon aikana parisataa tonnia kai tehty rahaakin siinä välissä. 14 viikon aikana 4 kertaa vedetty ihan persekännit. Oliko jotakin muuta? En minä tiedä. Mikä... Liiketila. Kysymys kuuluu, että mikä vittu tässä homma on niin vaikea? Mikä tässä on niin vaikea? Kai tää pitää saada niin perseestä ja... Voi että. Haistakaa vittu. Aika mennä nukkumaan. Hyvää yötä. Jotenkin on vähän niin siitä kuorsaamisesta puheen ollen, niin joskus sun kanssa vielä nukun, niin mä juon oikeasti vähintään 4 pulloa joku iso pommi. Sano tossa äsken, että nukkuisit sinäkin välillä, että ei tosta mitään tule. Oon ihan samaa mieltä. Ai vittu, mä oon pahoillani. Niin oikeesti mä heräsin 4 yöllä. Kännykän valo, kun tuo ei oo nukkunut juuri yhtään. Sori. Oot sä kuorsanut kauan, et sä huusat. Nyt mennään kattoo. Kerään tossa valmentajan juttu sille ja sitten hotelli aamupalalle. Mutta katsotaan nyt mitä syö vai syödäänkö mitä. Tää riippuu ihan miltä toi kunto näyttää. Näytä vähän kylkikampaa. Kato! Hyvin koivunut, hyvin nukutunut. Hyvä jälkeen. Onko tää? Ei, tää on väärin. Valmenta. Saanko ruokaa? Mä alkoisin dietillä. Sitä mä niinku ihmettelen vaan, että mitä takia sun pää on turvallut noin paljon? Ajattelee, mä oon nukkunut, kun mä oon huutanut. En mä oon nukkunut. Huusiko se? Vittu arvo. No niin, sitten aamupalaksi vähän puuroa ja kraisanttia ja 3 lihapullaa. Vittu pöyläis.
Vittu. Sitten käydään aamukakalla ja sitten aamukissalla ja vittu ja sitä ja tätä ja vittu. Vittu. Tää on tämmöstä YouTubettavista kuulla. Oota Jari, kun nää pitää kuvata niinku. Niinku mä otin vielä tämmöset niinku. Tämän ja tämän ja sitten tämä. Tän sä määräsit, mutta mä määräsin näin. Totta kai nyt pitää kuvata, herra jestä. Nehän kaikkia kiinnostaa ihan perkeleesti. Ja sitten musta puolikas kaha. No, seuraajat näkee, mitä sä syöt täällä aamulla. Juu. Joo. Juu. Juu. No niin, nytpä syön taas. Niin loppu tähän värin laittoon, mutta onneksi tätä... Onneksi ei kukaan läski laita mulle värejä. Lähetä kylkikampa, hä? Jää, juu, noin vaan. Vittu, sivele sitä mun persettä. Onneksi kukaan läski ei laitu. Ei noin voi sanoa. Ei voi. Meillä Koistisen kanssa tota... Eilen loppu kaikki viinat. Ottaa tämän nyt tota... Kukaan nyt selvinpäinkin saa, vittu. Tässä vähän tota... Laittelen kamoja kuntoon, osa autoon ja osa tonne kisapaikalle. Vielä yksi värikerros, niin sitten tämä projekti on ohitte sen osalta. Kamma tuu. Vedän viikset. Sosi. No niin, sitten naaman väriä. Eli se tulee viimeisenä, tälleen töpötellään. Tämänhän moni kisaaja kyllä saa munattua ihan huolella. Toivotaan, että mä en munaa tätä. Ettei pää näytä, että se on liipattu kiinni. Että se olisi niinku sävy. Tää muistaa, että tää tummenee koko ajan tää väri. Naama on kuitenkin aika kuiva. Kuiva, vaikka ihoa on tässä hoitanut. Rasva on ollut ennen kisoja. Mutta niin. Yleensä tähän riittää kerran kun laittaa. Tää nyt saata. Mä etsin aika komea jättikä. Ainakin aina niinku viikko ennen kehonrakennuskisoja. Siitä teille pitikin puhua. Never say never, mutta voi olla, että nää on Matiaksen viimeiset kisat. Ei, kyllä se veri varmaan vetää takaisin, mutta... Niin. Mulla oli haaveita. Unelma jossain vaiheessa. Tavoitella pro-korttia klassikfysikestä. Mitä vittua mä teen sillä pro-kortilla? Tai sanotaanko, että... Ei treenaaminen muutu mulla, tai se tekeminen, kisaanko mä. Elikkä joka tapauksessa mä käyn salilla, kehitän mun fysiikkaa, mutta mä en tiedä enää, että haluanko mä kilpailla. Siis vitun hienoa on nousta tänään lavalle, varsinkin suomalaisyleisön eteen. Mutta esim. Nyt, jos ei mulla olisi mitään intoa lähteä ulkomaille. Kaikki tää kun mä oon paljon sosiaalisessa mediassa esillä, niin... Sanotaanko, että mä saan paljon kiksejä niin sanotusti kaikesta tästä oheishommasta, mitä tässä ympärillä on. Ja ensinnäkin niin kun nyt tuleva kehityskausi, mä en ajatellut syödä itseäni sijaksi. En mä nyt syönyt viime kehityskään kaudella, kun kymppirasva tuli offilla, mutta tuun pitämään aerobiset mukana ympäri vuoden. Tuun pitämään todennäköisesti nämä kasvot. Koska aamulla, kun sä harjaat hampaita, niin sä katot roppaa, niin vittu se on siistiä. Kun sä oot lyönnissä. Niin kun se positiivinen vaikutus niin kun kaikkeen tekemiseen siihen, että sä oot ympäri vuoden ns. Kunnos, niin se on hienoa. Siis voihan kehonrakentajana ollakin ympäri vuoden kunnos, en mä sitä sano jo voikin, mutta siis mä rakastan yrittämistä. Tyytyväisyys tappaa kehityksen. Sanotaanko, että mä oon niin lähellä sitä fysiikkaa, mistä mä oon pikkupoikana haaveillut, että katsotaan. Voipi olla, että never say never, mutta voi olla, että Matias pitää tämän luukin ympäri vuoden, hakkaa itsensä täyteen tribaalitatskaa. Ajaa S-mersulla. Nauttii elämästä. Ilman kisaamista. Mutta hei, tää nyt oli vähän tämmöstä. Tää ei oo sen takia, että moni kisaaja varmaan tässä vaiheessa ajattelee, että vittu tää oli kauheeta tää niinku dietti. Että ei vittu ikinä. Mulla ei oo semmoista. Tää on niinku kauan ollut mielessä, että mä oon miettinyt, että koska jos sitä pro-korttiakin tavoittelis, tai Suomen mestaruutta tai... Niin pitäis olla... No, ei se tekeminen tästä muutu. Ei se muutu tästä tää tekeminen. Toi 7,4 kiloa vuoteen, niin muuttuu se tekeminen tästä. Vähän vaikea aihe selittää, mutta ehkä on helppo sanoa tähän, että ennen normaalisti mulla on ollut heti selkeänä kisojen jälkeen, että mitä lähdetään kehittämään ja mihinkä kisoihin lähdetään tähtäämään. Nyt ei oo semmoista.
ei ole semmoista niin kuin paloa siihen kisaan, mutta podaamiseen kyllä on niin kuin, ja tähän elämän tyyliin. Niin, tätä lifestylea voi vetää ilman kisaamista. Niin, ehkä toi on hyvin sanottu tuohon loppuun. Tätä lifestylea voi elää ilman kisaamistakin. Ja katsotaan, jos tulee joskus vielä kisakipinä. Mutta se pitää tulla vahvasti. Ei tätä, niin kuin, tätä ei voi vaan tehdä silleen niin kuin... Mä oon kuitenkin niin vitun kilpailuhenkinen, että tää kisaaminen pitää tehdä niin kuin ihan vittu viimeisen päälle. Jos tätä etenkin viimeisen päälle, niin tämän naamahan voisi jättää vaikka valkoiseksi ja sinne lavalle. No se on varmaan hyvä, kun se tasoittuu sinne. Mä oon paremmin. Heippa. Nyt ei tarvi kuin olla vaan vitsi. Kattokaas kuka on kameran takana. Että arvoa. On mulla No niin, eliminaatiolla alkaa. Tässä ollaan jonos odottelemassa, että pian päästään pullistelemaan. No niin, nyt on ekan kertaa käyty lavalla. Vähän on vetinen toi kunto, mutta toivotaan, että se siitä lähtee. Jalat varsinkin, niin ne on yleensä mulla tosi kireet, mutta ne on vähän nesteessä. Eikö ne siitä parannu? Jos nyt pääsee jatkoon. Elikkä meitä oli 21 kilpailijaa ja 15 pääsee jatkoon. Sille, nyt hetki lepoa ja sitten taas pian lavalle. Missä minä olen? Siellä niin, jee. No niin, laitaksä öljyä mun selkään vähän? Voisin vähän pistää. Laita vähän. Numero 43, Matias Niemi! Vittu tuli aika yllätyksenä. Nyt oli siis, meitä oli 15 tossa raskaa tavalla. Ja mä pääsin ykkösvertailuun. Mä koko ajan kattoon alaspäin mun numeroa. En mä kyllä pääse. Sitten vittu sanottiin 4-3. Mä katsoin, että vittu se on 4-3. Tämä numero 43.
niin tuli siinä pieni hepuli. Todennäköisesti mä pääsen kuuden parhaan joukkoon, joka oli mun tavoite. Toivotaan nyt, että mä pääsin finaaliin, joka oli mun tavoite. Eli kilpailla raskaassa tänä vuonna ja päästä top kuuden parhaan joukkoon. Kaikki siitä, ihan sama mikä vitun sijoitus on, jos mä pääsin sinne kuuden parhaan joukkoon. Come on. No niin, tuli tieto, niin finaaliin mentiin, eli tavoitteet on täyttynyt tälle vuotta. Vähän voi olla sumuinen kuva, kun tuo linssi on varmaan tossa aineessa. Pian mä vähän käyn vaparia läpi, pian pääsen esiintymään se. Vaparin musahan on äärirajoilla. Sanotaanko, että tämä mun kisadietti 14 viikkoa, niin vaikka tässä on huulta heitetty, niin tässä on ollut kaikenlaista. Menty aika äärirajoilla. Ja sen takia se on mulle tärkeä biisi. Plus se sanat, niin ne sanat on mulle tärkeä kans. Mun duuni on kuuli, suuri on suuni. Mut on tuonut tänne jokin muukin kuin tuuri. Mä menen harjoittelemaan. Vaparin pyörähdin tossa muutaman kerran. Pian mennään vetämään vaparin. Todella vaikea vapari. Siinä on erilaisia. Todella teknisesti vaativa. Ja sitten tempo vaihtuu koko ajan. Välis mennään nopeasti ja välis hitaasti ja pälä. Toivotaan, että se menee putkeen. Jos ei mene, niin ainakin yritin. Hunajaa ja sitten konjakkia perään. Nannaa. Se miksi se uppoaa noin helposti, niin tällä kisadietillä on tätä harjoiteltu. Ja tää ei oo vitsi. 4 kertaa on tullut pömäytettyä. Mutta siis aina on kunto mennyt eteenpäin. Aina sviitti jostain päin kaupunkia. Sauna siellä päälle. Konjakkia ja Peaky Blindersia siinä ja viskiä ja tupakkaa. Aamulla niin ihan. Suosittelen teillekin. Tuota, vähän putsaan. Mikä vittu tää on? Olisiko nyt linssi melko puhdas? Joo, nelonen oli raskaassa. Taas vittu nelonen. Yli odotusten. Mahtava homma. Ja vaparikin meni ihan hienosti. Yleisö oli sinne hienosti mukana. Ja mitä? Nyt syömään ja mahtava homma. Tää dietti on nyt tässä niin kuin taputeltiin. Mä palaan pian vielä asiaan. Moi. No niin, pysähdyin tähän linnatuuleen ja jotakin varmaan käyn tosta vähän syömässä, ainakin hakemassa juotavaa. Nyt oli niin lyhyt dietti, että ja tämän viikon on kuitenkin, ja tänään on saanut kuitenkin vähän jo syyäkin, että ei sinänsä niin himoja tosta ruuastaan. Mä päättelen, kuulkaa, tämän videon, päätän tämän kisakauden ja mahtavaa teille kaikille, jotka olitte katsomassa kisoja ja kaikille, jotka olette sitten etänä seurannut tätä mun matkaa. Se on mulle erittäin tärkeää. Se on tärkeimpiä juttuja tässä mun touhussa, että te olette mukana tässä matkassa. Vaikka tämä videokin täällä on varmaan taas melko provosoivia juttuja, niin huumori kuuluu osaksi tähän mun juttuun, mitä mä teen. Ja niin, mä haluan vaan sanoa teille kaikille, että kiitos ja seuraavaan kertaan. Onko tää vähän parempi, että te näette mun silmät? Yleensä kun puhutaan ihmisille tai vaikka... Niin, nythän mä puhun tähän videolle, mutta... Niin. Haluan kiittää teitä. Kiitos kaikille. Moi. Tulin tästä Tampereelle kotiin ja jotenkin ei vaan jaksanut mennä nukkumaan.
Otetaan silleen.